vuos. Me ollaan kokeiltu kaikkea. Sä kerroit, että sä opiskelet psykologiksi. No, tää nyt menee vähän sellaiselle harmaalle alueelle. Mut mun mielestä tätä pitää ehdottomasti kokeilla. Mä kuulin tästä yhdeltä kollegalta 60-luvulla. Moni ei tiedä tästä paikasta. Tai mitä se voi tehdä. Mitä sä annoit? Shhh! Odota. Sulla on mahdollisuus päästä samaan paikkaan, missä Riku on. Linda. Ihana kuulla sun ääntä. Tää oli meidän oma piilopaikka. Riku. Tuu tänne. Mä näytän sulle yhden jutun. Kuole, saatana! Tää on viimeinen. Mä lupaan. Käy hakemaan Riku takaisin. Tervetuloa! Tänne meidän kaikkien pään sisään! I'm not a victim.